ennakkoäänet tuli ja tältä näyttää vaalien tulos tällä hetkellä. Ykkösenä Stubb, kakkosena Haavisto, kolmosena Halla-aho. Mutta tosiaan tässä vasta ennakkoäänet. Tilannehan voi muuttua vielä tosi paljonkin, kun nuo varsinaisen vaalipäivän äänet alkaa tulla. Nyt sitten odotellaan Ylen vaaliennustetta. Se antaakin jo oikeasti vähän tarkempaa suuntaa siitä, että miten tässä nyt oikeasti käy. Ketkä menee toiselle kierrokselle.